Mä tarvitsen katseltavakseni siigaalisyksyn. Siigaali mä katson ja mä kuva sitä jakson. Siigaalisyksy, se on syksy kaikkein makoisin. No niin, Seagull-syksyä jälleen kerran jatketaan. Ja mulla on tässä tällä kertaa The Keeper. Out for a Killista on onneksi jo varmaan puhunutkin teille jo. Ja sitten mulla on tämmönen kuin Born to Raise Hell, joten eiköhän aleta käsittelemään. Eli tässä on The Keeper ja tämän ohjas tämmönen äijä kuin Keoni Waxman. Elikäs tää on ehkä Seagullin pitkäaikaisin niin kuin tämmönen ohjaaja tuttavuus. Mä IMDb:stä just katoin, niin heillä on yhteensä 10 yhteistä tuotantoa siellä listattuna IMDb:ssä. Ja jos lasketaan siis mukaan toi True Detective, ei sentäs vaan True, mikä se on, Justice tai joku tämmönen se sarjan juttu. Mutta selvästikin Keoni Waxman on semmonen Seagullin luotto-ohjaaja. Ja tää oli The Keeper, ainakin IMDb mukaan edelleen, niin se oli heidän ensimmäinen yhteistyön tulos sitten, ja se on kuulkaas, ja se on sitten vuodelta 2009. No, tässähän onkin tämmönen juoni, että Steven Seagal näyttelee kyttää, eli lisätään listaan kyttä. On kyttä, ja sitten se on parinsa kanssa tämmöstä huumeratsia tekemässä, ja sitten ne ampuu kaikki tyypit sieltä, ja sitten tää partneri on siltä, ei vitsi, otetaan nää rahat, ihan vitusti rahaa tällä, ja Seagull sitä, että vittu, mä luutan, mä tunsin sut, niin mäkin, ja sitten se ampuu, se partneri ampuu Steven Seagalli, ja käy niin sitten, että se partneri luulee, että Seagalli on kuollut, mutta eipäs ookaan, vaan Seagalli onkin elossa, vähän niin kuin Hard to Killissä, ja se viedään sairaalaan, ja se kusettaakin vaan olevan niin kuin teksää tajukankaalla, ja sit pöllii sen naisystävältä, tai joku semmonen kollega, niin pöllii laukusta aseen, ja sit kun tää tulee viimeistelemään tää partneri tämän murhatyönsä, niin sitten Seagulli vetääkin aseen ja jumalta fucka ampuu sen partneri. Tää koko homma kestää joku 10 minuuttia. Mä olin siltä, okei, hei. Enpä odottanut tämmöstä alkua Steven Seagal-elokuvaa, ja vähän erilainen alku, ja näin siinä käy sitten, että koska Seagulli on saanut injuria siinä sitten, niin Keeper, hänestä tulee ex-kyttä. Niin, eli se ei sitten saa oikein eläkettäkään, tai siis niin kuin ei pääse enää takaisin virkaan, koska se on saanut niin kuin vaurioa siinä. Ja sitä vielä piti sanoa, että jos tämä olisi ollut niin kuin tullut lopputekstit siinä, kun se ampuu sen partnerin, niin se olisi kestänyt 10 minuuttia. Tämä olisi ollut varmaan paras Seagull-syksyn elokuva kyllä, mutta ei niin vähällä päästy tälläkään kertaa, vaan tarinamme jatkuu. Eli Steven Seagal sitten saa kutsun tältä vanhalta kaverilta, että viittikö lähteä tänne Texasiin, kuule, että täällä on tämmöisiä jupakoita käynnissä, että joku on yrittänyt kidnapata sen tyttären sitten, ja Seagal sitten tulee niin kuin suojelemaan sitten tätä tytärtä, ja totta kai tämä nuori hyvännäköinen tyypy on sitten heti ihan kuumana tähän uuteen bodyguardiinsa sitten, ja näin, ja sitten tällä tyttärellä on sitten tämmönen douchebag, tämmönen joku urheilija, poikaystävä, joku julkis täällä, mikä mahtailee tälläin. Mutta tässä siin päästään niinku ihan tämmöiseen niinku periaatteessa kohtalaisen perinteiseen tarinaan, että tässä on niinku tämmöistä kahden niinku jengin, no ei tää niinku tää Seagullin kaveri periaatteessa jengi, se on vaan rikas äijä, ja sitten sillä on vähän semmosia shady bisneksiä toisen tyypin kanssa, ja ne haluaa kidnapata sen tyttären, jotta ne saa sitten niinku kiristettyä tämän yhden sopimuksen sitten tältä äijältä. Eli en mä tiedä, siis niinku oikeesti, siis ei, sanotaan hyvät asiat ensin. Sanotaan hyvät asiat tässä nyt ensin, että siis tää on, niinku, siis tää on sinänsä niinku aika hyvin tehty elokuva, ja Seagull jopa niinku näyttelee. Mä kattelin tätä ja mä olin sitä, siis kuinka virkistävä tuulahdus oikein tämmöstä Seagullin meri-ilmaa, niinku siis mä osaan niinku lukea periaatteessa Seagullin kasvoilta niinku tämmösiä eleitä, ilmeitä, tää ihan oikeesti, tää tuntuu realistiselta hahmolta tää
tää sen esittämä kyttä siinä, ja siis se niinku välillä se hymyilee ja tällä vähän niinku on vitsikäs välillä ja tällä, että se ei ole niinku koko ajan semmoinen yrmy badass. Ja mun tietääkseni, mä en ainakaan huomannut, tässä ei ollut Siegalia dubattu ainakaan kauheasti. Jos se nyt oli, niin älä nyt vaadi rahoja takaisin tai tuu syyttää mistään, että vittu puhuit paskaa taas. No ainahan mä puhun paskaa taas, mutta niinku siis se, että niinku voi olla, että dubatti, ehkä on dubattu, mutta ei ainakaan pistänyt korviin sillä tavalla niinku näissä tota itäblogin ihmeissä sitten. Ei ollut typerää CGI:tä. Itse asiassa kaikki nämä action-kohtaukset oli ihan päteviä tällä, ja siinä oli jopa kohdassa, kirjoitin oikein ylös, niin 29:40 oli ihan näyttävä tappelu nujakka kohtauskin kyllä. Ja sitten siis niinku tuli tämmönen vanhan liiton Siegalin mieleen tästä tylyydestä ja tästä. Hahmot on kaikki niinku selkeästi ymmärrettäviä, ja siis sinänsä, että niinku tämä muistuttaa elokuvaa. Se on niinku, siis tää muistuttaa ihan oikeesti tehty elokuva, kuvaukset, kaikki on hyvin harkittu ja tällä on jopa siluetteja käytetty tällä. Siis näistä filmiä tehdä. Mutta siis niinku, nyt kun tätä nyt sanotaan näin, niin siis ei tää mikään kauhean erikoinen elokuva, siis ihan oikeesti, että jos oikeesti niinku verrataan vaikka sitä, sanotaan vaikka verrataankin Market for Deathiin tai Hard to Killiin tai Out for Justiceiin, niin ei tää nyt todellakaan ole sinne päinkään niinku. Ja siis niinku tää voisi olla ihan hyvin justiin semmonen direct to video, niin kuin tää onkin. Eli suoraan videolle, tämmönen videohyllyn tämmönen täytekappale, ja sit myöskin niinku suoratoisto on semmonen niinku, tiedätkö, että kato sieltä, jos sua huvittaa. Kato sieltä, jos sua huvittaa, ja jos niinku, tiedätkö, sä et jaksa katsoa tätä kokonaan, niin ei se oikeastaan haittaa. Niin kun, mä voisin kuvitella just jälleen kerran sen, niin kun, tiedätkö, tämmönen viaton, syytön sivusta katsoja, eli semmonen tyyppi, mikä ei niin kun, tiedätkö, niin kun, tiedä Siegalista juuri mitään, ja niin kun, tiedätkö, ei paljon katsele elokuvia, eikä varsinkaan pidä tämmöisiä Siegal-syksyjä, niin se varmaan... Varmaan katsotaan, että kyllä se nyt ihan katto, mutta mä väitän, että ei sekään tyyppi kyllä tästä leffasta mitään muista kyllä niin kuin parin viikon päästä en. Siis ihan ok leffa, mutta siis tässä on just sekin toinen ongelma, että ei tästä ole kauheasti niin kuin hauskaa kerrottavaakaan kyllä, että niin kuin, ei mulla tästä oikein niin kuin tule mitään ajatuksia, ja siis sillä tavalla, niin kuin sanottu, kyllä sen kattelee, mutta en mä kyllä kuvittele, että mä niin kuin ikinä tämän toista kertaa niin kuin jaksaisin kyllä katsoa, että näin. Siis semmoinen pieni yksi asia, mitä mä ehkä jäin kaipaan tässä, että siis tässä olisi voitu niin kuin tehdä jotain mielenkiintoista sinänsä, että kun tässä tosiaan Siegal haavoittu siinä alussa, niin tässä just kun se, okei, se on vitun kova jätkä, ei siinä mitään. Tätä olisi voitu vähän näissä action-kohtauksissa tuoda esiin, että se olisi välillä niin kuin sillä lailla, että se sattuu niin kuin tällä, ja se vähän rajoittaisi sitä sen toimintaa, mutta kyllä mun mielestä Siegal juoksi ihan hyvin ja tappeli niin kuin ihan ketä tahansa vastaan, eikä saanut juuri mitään pataansa iten, että niin kuin, ei ne kaksi luotia rintaan niin paljon sitä hidastanut kyllä, että, mutta tämä on mun mielestä vähän niin kuin missed opportunity, olisi voinut vähän jotain erilaista tehdä, mutta Siegal on varmaan sanonut, että joo, minuahan ei satu sitten mikään luodit näin. Joo, mä annan tälle mä annan 2 tähteä. Jos sä haluat oikeasti se paremman luokan Siegalin syksyn matskua, niin katso tästä, pistä pyörin tästä, kyllä sä varmaan, kyllä tämä nyt kattelee ennen kuin niinku repii silmänsä päästä kyllä. Ja sitten toinen elokuva meillä tässä, tämmönen elokuva kuin Born to Raise Hell vuodelta 2010, ja tämä on todellakin tehty Romaniassa, Bukarestiin sijoittuva toiminta-elokuva. Se lukee heti oikein alkuruudassa, ne ei yhtään ala kusettaa, että vittu, tässä ollaan taas, Romanian paskaa on tulossa, että niinku get ready. Tän on ohjaa semmonen äijä kuin Laura David Shetland Delval, joka on sitten myös Siegalin kanssa tehnyt sitten tätä True Justice-televisiosarjaa. Ei juuri muita ohjaajakredittejä. Tässä elokuvassa Steven Seagal esittää tämmöstä niin kuin superhyperhuippuunsa viritettyä jotain huumeagenttia. Työskentely on aina niin kuin, onko se Interpol tai DEA, joku semmoinen. Ja jostain syystä hänen niin kuin tämä toimintapisteensä on nimenomaan täällä Bukarestissa, eli Romanian pääkaupungissa. Kirjoitetaan tähän. DEA, Super International Agent. Yes.
Ja sitten Seagal sitten niin kuin sekaantuu tässä agentin ominaisuudessaan, niin kuin sekaantuu sitten paikallisen huumekartellin toiminta. Tässä siellä on tämmöinen hyvin tyypillinen tarina on tapahtumassa, että tämmöinen nuori pyrkivä gangsteri sälli, niin sitten se ja hänen nuori tämmöinen viriili jenginsä ottaa yhteen sitten tämmöisen vähän vanhemman gangsterin kanssa, tämmöisen äijä, joka on entinen Spetsnaz-agentti, niin se on siellä sitten Bukaresti vähän tämmöinen mafia-bossi, ja sitten nämä niin kuin nuoret yrittää syrjäyttää tätä, ja ne on sitten poikkeuksellisen raakoja nämä nuoret, että ammuskelee naisia ja raiskailee naisia, ja nyt mitä kaikkea kolttosia nyt tekevätkään. Ja kuinka ollakaan, Seagalilla on myös tässä elokuvassa vähän tämmönen parikymppinen, hyvännäköinen, romanialainen typy siinä sitten. Ja mä vähän harmitti, tässä oli tämmöistä draamaakin kyllä. Siellä on herkkiä hetkiä tällään. Mä vähän harmitti, että tätä ei oikein viety tätä niin kuin pointtia tässä tarinassa eteenpäin. Koska mä olisin ilman muuta halunnut nähdä tätä Seagalin herkkyyttäkin tässä kyllä. Mutta mun mielestä tämä tyttöystävähahmo ihan vaan häviää tästä elokuvasta niin kuin jossain vaiheessa. Että siihen ei palata enää. Joo. Tää on hyvin perinteinen, tää on siis niinku, tää on niin perinteinen vitu romania action filmi, että kun että niinku ammuskellaan, välillä Seagali hakkaa tyyppejä, siinä oli pari ihan hyvää tappelua, yksi mikä tapahtui siinä niinku pakettiauton tykynä siellä kadulla, se oli ihan ok, ja sitten lopussa oli ihan ok hätty, että se niinku se joku Seagalin tämmönen erikoistiakko super isku, että se lyö niinku jotenkin näin, niin sitten niin kuin, vittu, naamasta lentää litra verta, niin se on Seagalin tämmönen death blow. Siis kaiken kaikkiaan niin kuin, tämä action on tässä niin kuin, ihan menettelee, mutta niin kuin, siis, vittu, se, miksi siinä on tämmöisiä typeriä pysäytyskuvia? Joku ampuu, on tulee tällä ja sitten niin kuin, välillä niin kuin, tämmöisiä justiin tämmöisiä avid-efektejä, mikä on hyvin yleisiä tämän aikakauden toiminta-elokuville. Ja siis niinku, vittu, välillä nämä pysäytyskuvat näyttää sitä, että mä tuli jossain niin mieleen, että siis onko tässä mun videofailissa joku vika, että tää niin pysähtyy tää kuva itsestä. Ei sovi, niin kuin, jos tää niin kuin, ohjaaja justiin Loro David Shortland Delval, niin sen mielestä tää oli vitun kuuleja, mutta eipä oo kyllä mies sitten sen koomin kamalasti vilmeä tehnytkään kyllä, että niin kuin, no, sorry. Nyt meni kyllä niin kuin, kirves osu sitten kyllä kiveen tällä kertaa näissä efekteissä. En mä oikein tästäkään keksi mitään kauhean niin kuin kauheasti sanottavaa, siis niin kuin, ei tääkään mikään umpipaska ollut, niin kuin, että niin kuin, ei tää niin kuin vituttanut, tässä ei ollut typerää CGI:tä ja niin kuin mitään niin kuin what the fuck hetkiä, ei mitään semmoista, mutta niin kuin, kyllä Seagal oli monta kertaa oli ihan selvästi dupattu kyllä sillä lailla, että, niin kuin, että selvästi näki kyllä, että niin kuin, mikä siinä se yksi repliikki oli silleen, että niin, mä ajattelin, kukahan tuon sano? Kuka tuon sano? Että se oli niin kuin Seagal puhui sen mafioson kanssa ja sitten kamera siirtyi niin kuin Seagalin over the shoulder ja sitten se oli se joku yksi repliikki, niin se kuulosti ihan eri äijältä näin. Mutta tää on hyvin tyypillistä ja mä en oikeastaan nyt tässä Seagal syksyn tässä vaiheessa. Mä en niin kuin jotenkin edes enää osaa kiinnittää tähän huomioon, tähän duppaukseen. Mun pitää aina oikein kuunnella sitä, että niin kuin, koska tulee duppausta ja näin. Ihan täysin mitään sanota elokuva. Siis täytyy sanota, siis Born to Raise Hell, niin siis, niin sanotaan näitä Keeper oli kyllä helvetisti parempi kuin Born to Raise Hell, mutta niin kuin, ei nää kummakkaan kyllä mitään voittajia ollut, että siis jos mä Keeperille annoin tosiaan se 2 tähteä, niin tälle mä annan kyllä 1 tähteä, että jos oikein niin kun, oikein tosi niin kun villis käydään, niin mä voisin ehkä antaa 1,5 tähteä tälle, mutta annetaan nyt 1 tähti. Ei jaksa niin kuin tässä vaiheessa, ei jaksa enää niin kuin, tää on niin nähty, tämmöiset vitun huumesysteemitarinat on niin nähty, että pistäkää jotain crazyä niin kuin, siis okei, okay, don't get me wrong, Attack Force oli vitun paska, mutta siinä sentään oli jotain puhuttavaa, koska tää käsittämätön alien homma, tässä ei oikein ole mitään puhuttavaa niin kuin tämmöisistä filmeistä, joten antaa olla. 2 tähteä, 1 tähti ja sillä silivili. Hei, kiitos. Mitä sä oot näistä mieltä ja mitä sä oot Seagal syksystä mieltä? Paina tykkää, tilaa kanava ja kommentoi alas, jos sulle tulee jotain ihan niin kun, oikein kysyttävääkin näistä. Ja hei,
Liity kanavan jäseneksi, jos haluat nähdä lisää Video Space-ohjelmistoa. Että kato sinne, paina liity nappia ja kato mitä siellä lukee jäsenehdoissa näin. Mutta tämä tällä kertaa. Kiitos että todella paljon siitä, että jaksoit katsoa tähän asti, koska niin kun, tää on vaikeeta minulle, mutta ehkä myös teillekin sitten. Se on seuraavan kertaan sitten. Moi!